B2B-myyjät usein sanoo, että heidän myynnin suurin ongelma on inboundien puute tai liidien vähyys tai tuotteen liian korkea hinta. Tutkimusten mukaan tämä ei pidä paikkaansa, vaan suurin syy sille, miksei vuoden osalta päästä myyntitavoitteisiin, on hiljaiset kesäkuukaudet. Jo koulujen loputtua alkaa myyntivolyymit yleensä tiimeissä laskea. Juhannuksen jälkeen kuulemma ei kannata enää soittaa ja sitten ehkä elokuun puolessa välissä asiakkaat kuulemma alkaa palailla ja syyskuu alkaa olemaan se ensimmäinen normikuukausi. Siinä menee nopeasti reilu 2 kuukautta myyntiorganisaatiolla hukkaan. Totta kai, myyjienkin pitää olla lomalla ja niiden kannattaa olla heinäkuussa lomalla sen takia, koska se myynti on kitkaampaa ja raskaampaa, mutta se ei tarkoita sitä, että koko organisaatiolla olisi varaa pysähtyä kuukaudeksi saati 2. Me ollaan sellaisia otettu vuosia eri asiantuntija B2B-organisaatioita myymään myös läpi kesän. Ja tässä on sulle 3 vinkkiä, miten sä saat lisätehoa siihen oman organisaation myyntiin myös kesän aikana. Ensimmäinen vinkki on se, että älä tee sitä samaa, mitä sä teet keväällä ja syksyllä ja odota kesällä samanlaisia tuloksia, vaan kesän myyntirutistukseen pitäisi olla semmoinen ihan omanlainen momentum ja kulma, jotta se tuntuu jollain tavalla erikoislaatuiselta ja päästään siitä erikoisajasta yli. Yksi hyvä keino tähän on se, että keksi kesällä tämmöinen hyvä asia, mitä sä voit ilmaiseksi tarjota asiakkaalle, jos sä vahingossa tavutatkin hänet laiturin nokasta. Ja sen pitää olla niin hyvä, niin positiivinen kokemus ja juttu, että sun myyjät jopa haluu saada ne asiakkaat keskeltä lomaa kiinni. Esimerkiksi näin, että kun myyjä soittaa kylmäpuhelua asiakkaalle, asiakas vastaa puhelimeen, että vitsit, tiedät sä, mä oon nyt lomalla, niin mä en ehdi keskittyä tähän, niin se myyjä voi tehdä siitä positiivisen, hienon kokemuksen. Ja hän sanoo, mä oon niin pahoillani, että mä sain sut lomalla kiinni, keskeytin kaikkea, jotta sulle jää pahaa makua suuhun. Meidän firma on valmistanut tämmöisiä erikoisipoja. Mä voisin lähettää sulle tämmöisen bissen toimiston pöydälle, niin sit kun sä palaat takas työpaikalle, niin tässä on sulle tää hyvä bisse saunakaljaksi nautettavaksi. Onhan sun osoite tämä ja tämä. Milloin sä muuten tuut takas töihin, niin mä en uudelleen häiritse sua lomien aikana. Näin sille asiakkaalle tulee semmoinen positiivinen fiilis siitä kohtaamisesta ja puhelusta. Myyjällä tulee hyvä fiilis ja myyjällä on hyvä setback soittaa sille asiakkaalle takas, että hei, sait sä muuten sen oluen, minkä mä sulle silloin loman aikana laitoin? Ehditkö nauttia sen? Onko sulla nyt parempi aika jutella? Ja se on 100 varma, että niiden lomien jälkeen se keskustelu lähtee tosi hyvällä sävelellä. Näin sä saat sille myyjälle semmoisen positiivisen momentumin ottaa asiakkaaseen yhteyttä. Vinkki numero 2. Jos oikeasti hirveästi jännittää se, että en halua millään katkaista niitä lomia, niin myyjä ei voi tietää, koska asiakas on lomilla, vaan se on asiakkaan omalla vastuulla, mihin hän vastaa, ei myyjän, mihin hän soittaa. Mutta myyjä voi pikkasen auttaa tätä laittamalla ensin sähköpostiviestin asiakkaalle. Jos siihen tulee automaattinen poissaoloilmoitus, että olen lomalla, niin silloin ei kannata soittaa, vaan katsoa siitä se viimeinen lomallaolopäivä ja laittaa seuraavaksi päiväksi myyntiaktiviteetiksi soitto. Jos taas automaattista vastausta ei tule, on kaikki syy odottaa, että tämä kyseinen henkilö, ketä kohta tavoitellaan myös puhelimitse, on työn ääressä. Ja 3. viimeinen vinkki. Myynnistä kesällä pitää tehdä semmoinen omalainen juttu. Myyntiorganisaatiolla pitäisi olla semmoinen fiilis, että tämä on tämmöinen kesän myyntiponnistus. Tämä on tämä positiivinen, vähän erilainen juttu kuin on sitten keväällä ja syksyllä. Ja nyt tämä tehdään. Ja tähän usein kannattaa hankkia ulkoista apua, koska ne omat myyjät kannattaa myös laittaa sinne lomalle lepäämään. Niin tällöin joku toinen voi jatkaa sitä myyntiä, jotta se koko organisaation myyntioperaatio ei pysähdy. Tähän voi totta kai käyttää ihan tavallisia buukkareita. Sellaisessa meillä on asiantuntijamyyjiä, eli tämmöisiä B2B-myyjiä, jotka osaa tehdä myös niitä arvokeskusteluita sieltä asiakkaiden kanssa, kun he kyselevät monimutkaisia asioita. Myös hoitaa ne bisset ja lähettää ne sinne asiakkaan toimistolle tai mikä tahansa se myyntikampanjan kärki on. Jos haluaa varmistaa, että pääsee koko vuoden myyntitavoitteisiin, niin se kesä ei saisi olla pysähtyneisyyden aikaa, vaan silloin pitäisi olla ihan omanlainen kesämomentum käynnissä asiakkaiden kontaktointiin. Toivottavasti näistä vinkkeistä oli sulle apua. Mun nimi on Teemu Tervo, sellainen toinen perustaja. Ja jos nämä asiat kiinnostaa, niin täytä lomake, on meihin yhteydessä. Me kerrotaan mielellämme lisää vinkkejä, miten kesän myynti pidetään käynnissä.